Terve! Tänne landalla tuli sitten pursittua kasaan. Nää oli kaikki irti tästä ympäriltä ja sitten oli tuommoinen puuvärinen. Tuolla ihan öljyvärillä teen sitten tämmöset kielet vaihdoin. Saa nää onko vireessä, kun nää ei oikein meinaa pysyä vireessä nää uudet kielet. No onhan tää jotenkin. Ai. Kohta tulee joku kielinaava. Tästä mölyäkin lähtee näköjään. Täällä on jotain vähän rämisee lekot. Tai sit se on vaan sitä, kun ei oo soittanut 10 vuotta. Aika kivan värisen, kun mä tästä sain mielestä. Niin.